Vittu mun. Ai. Kuvaksä? Joo. Eli moi, täällä on Creeperi 65 ja Latsa ja Sura. Latsa Prossu ja Miro Muro ja... Ei mä hakkaa sen. Ei vielä haukata! Sen ympärille pitää laittaa dirttiä ensin. Koska jos me saadaan yksikin saplingi, niin se on älyttömän hyvä. Ja Niin. jos se saplingi... Kyllä mä heittiin ja en mä nyt niin älytön ihminen oo. Mutta saplingia ei tarvi välttämättä, koska sen saa tuolta Netheristä. No, nyt mä hakkaan. Mä hakkaan. Miten me päästään Netheriin? Meidän pitää eka tehdä... Metsuri. Tuolla Sandy Islandilla, näette sen. Näette? Niin joo, tiedän, sieltä saa, Sieltä mutta saa. ei me... Mut se voi sytyttää laavalla. Kuulemma. Niin voi. Ottakaa nuo saplingit nyt. Kattokaa, että tippuuko Ei! Yksi saplingi tippuu. Ei. Sun vika! Älä riko niitä, silloin tulee vähemmän. Yes, 2 saplingia, yes. Silloin tulee vähemmän saplingia, kun ne rikkoo. Jos niitten antaa itse kadota, niin ne tulee enemmän. Mulla on 2 saplingia. Ei, siis tulee enemmän saplingia, jos niitten antaa itse Oi, rikkoo. älkää nyt... Mä löin sua monilkeen. Värikön chesti. Mulla on 6 puuta, mulla on 6 Ei puuta. vitsi, chesti tippu. Etä. Vitun paska. Sä oot Creeperi niin hyvä. Mä teen näistä lautoja noin. Ei, ne on 24 lautaa. Mulla on lautaa. No. Noi. Kiroileeko possu? Mä katson, että joku Ei, mä tippuu. laitan sen nyt siihen. Noi. Älä! Jaa, mä joo. Ei! Noi. Oplistone, kuka tekee hakuun, vedäkää mä teen crafting boxia. Älä tönää mua siihen laavaan. Hei, mulla on kaikki puut ja kaikki, että te ette halua, että mä tipun laavaan. Mulla on kaikki crafting tablet ja kaikki Tee chesti sitten. 2 saplingia ja... Jää. Sinä. Mä pelastin, mä tipuin tähän veteen, mä se pelastuin. Hyvä! Arvaa miksi mä teen hei tommosen veden yleensä tohon. No yes. No. No yleensä mä teen tän ympärille sit kun mä oon enemmän, että mä just puton siihen. No hei. Vähän mä oon nyt leija, mulla on hei kaikki Mulle tuli crafting tablet ja viesti kaikki hei. Mulle tuli fiestiskypestä. Et kato sitä. välittäkö Alas, siitä, hyvät possu. katsojat. Hyvät katsojat. jos Mä oon tulossa. Hei, kattokaa, nyt mä tuun esiin. No, tai me. Noniin. Käänny sinne jumiin, oisit yrittänyt heittää mut Mistä kaikki. crafting table tähän? Niin Tähän. siihen. Sinne. Nyt te... Tonne kulmaan. Mä teen hakun. Joo, ja tee chesti varmuudeksi. Jos Hei. jää. Mä en saanut yhtään puuta. Antakaa mulle nyt se hakku, mä haluun kerätä kiveä. Mä en Tässä, ota tää kiinni, kato nyt, ota. Alta! No mä otin sen. Ota sen, mä heitän tuohon crafting tablen päälle. Ei. Meni. Noin. Noin. No niin, nyt mä teen chesti. Mä en tee chestia. Muuten se bugi on korjattu, että jos tilttaa tai bukaa kone, niin ettei shifti mene yhtäkkiä pois pohjasta. Jos jökkää kone. Se oli oikeesti bugi. Se, että shifti yhtäkkiä menee pois pohjasta. Haloja. Haloja. Jaa. Hei, pistetään nyt kasvamaan tää... Joo, siksi mä teinkin ne. Mä- Mutta mä- ei oteta kaikkia, ei tehdä samaa virhettä kuin Two Awesome Gamers. Ne otti kaikki nämä blokit, jätetään tähän tämä. Ei, mä rupesin Sitten meidän pitää siirtää crash-blokki tuolta maalta asti tänne, pistoneilla. Mulla on 6 kiveä. Se. Ja mulla on ämpäri. 2 tää- kiveä on jo ollut sellaisia, että ne Ei, rupeaa onko sulla noita puuta? Et Joo, chesti. mä kasvatin yhden. Mulla on 14 Ei mulla niitä. chestia, venakkaa mä teen. Mulla on puuta jo Mulla venakkaa. on buketti ja buketti on kaikista tärkein tässä. Mä en saa mitään selvää, älä huuda siihen mikkiin. Kaikilla muilla päivillä paitsi buketti. Älä huuda siihen mikkiin. En mä edes huuda, se on musta 5 metriä kaukana. No niin, mä pistin mun kaikki tavarat nyt tohon chestiin. Älä käytä niitä kaikkia puita, aina... Ei kaikilla hakkuja, 1 hakku vaan. Mirolla on aina... Joo, mutta toi mikki on muuten aika tehokas, kun mä huudan Mä tota, teen yhden kivihakun. tai mä en huuda mikkiin, vaan mä puhun mikistä just päinvastaan ja se on 5 metrin päässä musta.
Joo, mulla oli semmonen pärisalakuuloke, niin se kuulosti niin tyhmältä. Tiedätkö Mä sä mun hakkaan tän pöydällä? puuhakun loppuun ja sitten ollaan kivihakulla. Joo. Tiedätkö sä Lartsa tän mun pöydä? Tää on kyllä Joo. hyvä, niinku 300 Niin se on Skype. siellä toisessa päässä ja pidemmässä päässä. Ja sulla silti kuuluu luja ääni. Oho. Anteeksi. Et saa. Hakka sitä nyt sitä. Älä tule siihen. Mä tulin, joo. Hei, Tässä Muro. Miro. Mm. Osaat sä laittaa sen video sillä, että se kelaa nopeasti? No, en mä Eteenpäin. sitä rupea editoimaan, koska Oh. sä nauhoitat. No kun mä voisin lähettää tän sulle. Hei, se on niin älyttömän iso. No sit mä leikkaan tästä hakkauskohdasta. Joo, voit leikata. Tai no, älä leikkaa, koska tässä on niin paljon hauskaa. Kaikkea. Joo. Hauskaa kaikkea. Hyppään alas. Jee. Jee, mä hyppään Onko sulla lavaan. peaceful? Kurkitaan. Oli! Mitä? Hyppä nyt tuohon veteen nyt. Hienosti, et sä Mennään voit alas. sen. Tepsusukka. Oli! Saanko mä tehdä Oli! jotain nyt? Oli! No houlit sulla housuissa. Tää ei easyllä Ei anna kaikki kivet tähän. Anna kaikki kivet paitsi sinne 3, kun rupee laajentaa. Ettekö te ole lukenut Skyblockin sääntöjä? 2 sääntöä. Skyblockia kuuluu pelata joko Sä easyllä tai... työnsit mut tohon laavaan. Skyblockia kuuluu pelata joko easyllä tai sitten hardcorella. Mulla pätkii täpisti 2. Hakkaa toi muro. Hakkaa toi kivi pois. Ei helkkari, älkää nyt lyökö. Siinä on teille nyt puuta ja... Anna mulle. Mulle ne kaikki puut. Ei sulle kun mä matalennan tätä saarta. Ja missä vesi on? Ai niin jo. Toivottavasti sille ei käy noin. Pitäisi laittaa tortsi tuohon viereen, niin se ei tekisi noin. Oho, mä käytin kivihakkuu. No. Tästä se lähtee. Hakataan aika ihan älyttömästi kiveä. Oli! Souli. Sitten jos joku täällä kuolee, niin se on katastrofi, koska... Joo. Spafnaa tonne 5 kilometrin päähän. No ei se... Niinku... se on Ihan semmoinen saaren päänä, viereen. et niinku... Spafnaa ihan saaren Tappaa viereen. tuhon viereen. Creeperi, kato taakses. Tonne voidiin, eli... Joo, mä näen sut koko ajan. Mä näen sut. Kato, nää pitää ottaa nää kaikki blokit pois, paitsi yksi jättää. Koska muuten toi ruoho ei leviä. Ja sitten me ei voida ikinä tehdä tuota ihmeen ruokaa enää. Miten, mitä ruoholla ja... Niin, mutta siis toi vihreä grass-blokki, toi missä on dirtti, missä on grassia päällä. Teemu, Sitä ei saa rikkoa. Creeperi, Ai mä niin, menisin niin, kuolla sun tulee vaan taakse, sitä, että joo. nousee ylöspäin. Mene pois siitä nyt. Mä lyön sua muuten. Hei, onko sulla hakkua? Mulla ei. Mutta multahan jo ihan just tää puuhakku. Anna Teemu, no voi, Teemu spas ei toimi. Mä kuolen kohta, älä tuu siihen eteen Creeperi. No voi, älä tönää mua nyt. No, Ai, mä kuolen. Mä menen ensin sun. No ethän mene. No mä lyön sua, jos sä et mene. Vähän mä menin nopeasti, kun sä löit mua. No lyökää muakin. Koska tää ei mene ylöspäin suurin piirtein Niin, mutta ollenkaan. sit sä menet alaspäin, kun mä lyön täältä. Ja tuu mun alle. Tonne alapuolelle. Mulla on 31 kiveä, eiköhän se riitä jo. Pennulle. Muistaaks sä väärin? Muistan. Hei, possu. No mitä? Älä nyt alas heitä. No ei. Kri! Vai, anna tänne ne. Kiitos. Anna tähän ne tai mä tiputaan sut. Ole hyvä. Mä laitan. Me sit rakentaan sitä juttua siellä. Ei, Hei, sun pitää tehdä uuni. no Ei, voi mulla on herran ai. kivihakku. Teenkö toisen kivihakun vai? Elä Voi tee. teet mulle. Niin. Tee vaan. Tee mulle. No ei tarvitse, kun murra vaan No kun hakkaa kato tota. nyt. Jos me päästään tonne saarelle, sinne spafnaa monsuja. Mihin saarelle? Tonne ja sieltä saa bonumiiliä. Minä hakkaan, kun mä Mut pistän. noita sändejä ei saa hakata siitä, eikä saa laittaa vesibukettia ihan viereen, koska ne katoo sitten. Hei, mä voin ruveta tekemään sinne Anna mulle tietä. anna mulle 3 koplaria. Eikö saa pistää? Ei mulla oo no mä kaivan. Siinä on YK, ota siitä. Mä annan sulle 3. Takana, niin siinä on. Kiitos.
Hei mä rupean tekemään... Mä tarvitaan enemmänkin, mun pitää tehdä tällä lailla. Creeperi. Rupeanko mä tekemään tästä tonne saarelle nyt sitä tietä? Tästä. Joo. Lakaaks nyt? Oi! Tästä. Mistä? Toi laava tai toi juttu pitää suunnitella uudestaan, sen pitää olla tietyn muotoinen sitten. Että Toimiiks tää nytten? Ei kun tää... anna mulle koplari ja mä teen semmosen 2 henkilön koplestanen makerin. Oho, se tippu sinne. Mä teen semmosen 2 ihmisen koplestanen makerin kohta. Tässä ei voi käyttää, koska sä hakkaat nopeammin. Mutta No niin, antakaa nyt sitä koplea, niin mä voin mennä tonne saarelle ja sit mä nautin elämästä siellä ja te ette pääse sinne ja... Kaikkea no, muuta. mutta mun pitää kohta rikkoa toi koplestanen meikkeri, kunhan mä annat mulle 3, niin koska mä käytin ne koplarit tohon. Mulla on 10 koplusta. Anna mulle 3. Mä käytin ne tohon nyt. Jäiks! Kivispafnas sun päällä. Ei spaffannut, vaan sä blokkasit sitä, niin... Niin, siis mä tarkoitin. Ne tuhma. Noniin. Ei, antakaa mulle cobblestone, niin mä jatkan tuota tietä. Hei, anna mullekin 3. Et. Kiitos. Onko mä... Kiitos. Ai hyvä. Ei. Otetaan kisaa, kumpi saa enemmän koplustuneen sitten. Kiitos. Kiinnostavaa katsottavaa. Ei! Kiwi! Ei se saa enää. Jes, mulla on 3, nyt mulla voi tehdä haku. Mulla on 2. Mun pitää tehdä toi... Anna mulle sitten kopleri, meinaa mä teen semmosen 2 ihmisen käytettävän laavameikkerin. Eiku siis... Laavameikkerin. Tänne puolelle. Paitsi että ei meillä ole vettä. Onhan tossa. Joo, mutta ei meillä ole 2 laavaa tai 2 vettä. Kato, meidän pitäis... Ei kun se voi tehdä 2 ihmisen, se Niin. voi laittaa... Niin semmosen minkä noi teki toi Pelikrafti. Silleen niinku, että yksi tulee tähän, toinen tulee tähän tai toinen toiselle puolelle. Katoppa tähän. Tähän, niin sitten tää vesi pitäisi siirtää tänne eikä se toimi. No, Ei kun kato, tähän tulee laava. niin. Tai Häh? tähän tulee laava ja tähän tulee vesi, niin se vesi valuu sinne molemmille puolille sitä laavaa. Ja sitten toinen hakkaa tästä ja toinen hakkaa täältä. Anna nyt Jere sitä. Mä Niin. ajattelin silleen, että No, anna sitä. tässä on laava. Ja tai tässä on vesi Laitetaan se tänne Cobblestonelle. ja jotain. Muro. Joo, täh. Muro. Älä koplet. Anna mulle koplet. Joku mä Anna teen. puolet mulle ja puolet tolle. Mä No nyt teen. tulee jo aamu, niin sillä ei oo kiire. No, Ja ne tavoitteet oli, että tee koti, tee todella varmi. Muistaakseni Tätä teetkin vielä. Annaks sä mulle sitä koplea vai et? No oota, mä en oo hakkaan tätä edes silleen, että jotenkin... Tee sänky. Ei mulla... Kuole voidi. Tee sänky, joo. No tietty, me tarvitaan vaan spidereita älyttömästi. Niin. Se on yksi tavoite. Annatko mulle sitten puolet niistä kivistä? Mä käytän enemmän. Mä hakkaan Okei. hakaa. Sä saat 8, sä saat 8. Ei vitsi, melkein lesi yli. Eikä Mä sain 9. Yes. Sait 9. Jännää. Oh. Joo. Tää ei oo enää reilua, mä lopetan. Lopeta. No, don't do Mä näen it. ton saaren, sillä on chesti. Mä näen ton saaren. Kyllä tietenkin se on chesti. Hei, nyt Se on ihan mun infona kaikille, kaikille. Jos Niin. me mennään sitten kun me mennään tonne hiekkajutulle, älkää rikkoko mitään. Ei kyllä mä nyt sen tiedä. Tai Mut siinä älkää pistäkö blokkia siihen viereen, koska mä feilasin silleen, että mä en saanut enää hiekkaa. Sama, mutta siihen pitää laittaa vettä viereen. Mä laitoin kerran vettäkin viereen, niin se romahti koko paikka. Aha. Mutta siis siihen pitää laittaa vettä tarpeeksi kauas ja laittaa blokki sinne alle. Ja siitä alkaa kasvattaa. Anna nyt sitä koplaria. Ei kun laittaa blokki siihen, laittaa siitä sillasta semmoisen syventeen. Ja laittaa blokkin siihen siltaan. Mä voin tehdä se. Mä oon niin Vai niin sinne alle koplee. Häh? Sinne hiekkajutska sen koplee. laittaa tyyli jokin siihen vettä.
missä tää lartsapossua. Siihen vettä ja siitä laittaa tonne alas blokkeja. Ja sitten siitä menee tonne saarelle. Jee! Eli se pitää matale... Possu. Se pitää alkaa matalentaa jo. Miksi? Se on aika Siksi, että se menee vaikea sen pitää alle. matalammaksi. Jep. Eihän oo. Laittaa vesi. Nyt! Buketin vettä siihen. Noniin, sä teet sitten creeperit on loppu. Hei, Okei. mut entä jos se... Hei. Mutta mä annan buketin teille sitten. Ei se vesi voi mennä hukkaan, mutta tää buketti voi. Niin voi ja Meillä ei oo... Hei creeperi, meillä ei oo nyt yhtään koplea vai onko? Onko? Ei. Onko? pistä tähän. Ei kun, Onko? pistä tähän. Tähän päähän. Ei! Tähän päähän. Ei päähän. Tähän. Tähän. Näin. Ja sitten sillä ei oo yhtään uutta kamaa kuin vähän koblestoneen, koska nimittäin jos toi vesi jäätyy. Antakaa mulle Se jääty. Joo, anna. Ota tää buketti nyt. Hei, pistetään siihen soihtuun. Mä teen soihdun. Ja men pois, vie se pois. Vie. Tää on vaikeeta, mä uskalla. Entäs mä tipun? Ei ole logeja. Jes, mä selviydyin. Olen mahtava ihminen. Noniin. Tuolla ei enää kaktuksia tuolla sandyblockilla. Täh? Tuolla on kaktuksia tuolla sandyblockilla. Mitä? Pitäis Niin, olla. aina. No onks ne sit Niin, siellä pitäis. arkussa ne sändit? Mä en tiedä. Ei kun Hei, Niin. tää ei saa jäätyä, jos te menette tonne alas tekemään matalemmaksi. Niin, mutta mä otan vaan pari koplestone. Ohoho! Hei, mä... Mitä? Toi palaa tuolla. Spawnatkaan, mutta sinne. No voi hemmetti, mä meinasin tipua. Oliko sulla se buketti? Toi. Ei, mä pistin sen sinne chestiin. Hei, nyt te kirjoita jo valmiiksi, että se TP, ja mä sanon milloin painat enter. Oha mä kirjoitin sen. No voi, mä taas tipuin. Tuo on niin vaikeeta. No Ei niin, mulla- Sano sitten. mä nyt en... Noin, nyt. Ai niin jo, Miro Muro. Kaktus. No älä kuule. Älä muuta sano. Sano sitten. Nyt. Mä taas tipuin. Ei vitsi Mä menin tuonne maailman rajalle. Mä oon tippunut suurin piirtein 3 kertaa jo peräkkäin. Mä vihaan Skyblockia. Tehdään seuraavaksi Survival Islandista. Pois. Tuopa kiinni. Hei, mä oon sun alla. Hei, hiljaa, mä annan sulle vauhtia. Hei sä näytit jo Herobrineilta äsken. Hey, it's a hero brand. Mä oon William vauhtia, mä ottaa liikaa. Se jo vihjailee. Ei! Mä en pysy tässä vedessä. Rikka on se vesi. Hei, kato. Ota toi! Toi Vesi tulee. Koittakaa. Ei. Toi oli Ei ei. pääsin maan päälle, mun pitäis. Mä en oo. Muro, sä petit meidät. Ei mä en ota TP tän sut. Ei TPtä. No kun en mä oo OP. Oot! Mä laitoin sut OP. Hei, mä spafrasin tänne saarelle. Okei, Hei, mä oon tossa laajennetaan taas tonne, et spawnaa aina siihen. Joo. Joo. Kerää kople, onks meillä kople? Ei. On. Mutta kun... Joo. Mä. No niin, yritä. Laajenna, jolla. Mihin sä spafnaat? Spawn... Sun pitää tehdä puuho. TP. Ota TP, Creeperi. 65 Miro, Pro 26. Mäkin olisin voinut kirjoittaa se. Synny uudelleen, noin. Nyt. No Nyt. milloin? Mä synnyin jo Yes! tänne. Okei, nyt
Mä synnyin tähän. Tuhma laava. Tuo laava on vähän vamman näköinen. Wow, tää pelottaa. Onko sulla koplari? Ei oo kellään. Ei oo, mut mä tuon vettä, että mä voin tehdä koplariin. Mä teen koplariin. Mä otin kivihaku. Joo, tee sä Mutta mä koplariin. haluan laita se vesiohkin nyt tänne vaikka. Ei, tää pitää tukki. Näin. Oi vitsi. Ei ku, Niin, näin. koska... Niin, mutta kun näillä laita sitä vielä sinne, kun mä teen nyt sen 2 miehen. Laita se tohon. Laita se tohon, mihin Creeperi näytti. Tähän. Niin. Sitten on mulle bugetti. Bugetti. Bugetti mullekin. Mitä? Ei se bugas, ei bugannutkaan. Kun mä en saanut sitä ja se kappasesta. Sä otit kaikki laavat. Niin otinkin. Ei nyt vähää voi ottaa. Mä otin puolet. No mistä ne diiritit on, mikä mulla oli äsken? Ei puukasvaa, mä voin hakata. Mä sparrasin tähän sisälle. Ja mä löin Ei, sua, kun saanko mä mä yritin... hakata? Saanko mä hakata? Mä en oo... No hakkaa vaan, ota siidikin. Ei! Ei! Mitä? Melkein boltin chesti. Se on taitava. Se on. Hei, missä ne diiritit on, mikä oli äsken tuossa chestissä? No minulla 12. Ota. Anna mulle. Pari ainakin. Oli. Pari ainakin. 12. Hei, mä teen nytten yhden tällaisen tukin. Ei kun siis koalin. Toivottavasti se oli tällainen, muuten mun pitää alkaa käyttää hääkseen, että mä saan takas se. Jaha. Tää on Yes, jotenkin mulla on epämuodollista. puuhiili. Wow! Yrittäkää nyt. Noin, mulla on 4 soihtuu. Tällä Ei- pidetään tää kuosissa. Se oli joku tämmönen. Joku tämmönen, en mä tiedä. Ei se noin pitkälle pitäisi mennä. Kyllä se menee. Fail. Pepä. Venä, Ei, se oli tähän antakaa. ja sen jälkeen joo. Jotenkin. Kait. Laava pukas. Joo. Se jäi siihen. Sain sapling. Hyvä. Laava pukas, vaikka ei siitä oo mitään kamaa. chestissä on 2 Saplingi meillä on saplingia. 4. Jee! Mä pistän tähän saplingin. Voi kamalaa. Eiks meillä ole enää laavaa? On. Hyvä. Yes! Mä rupean hakkaamaan tästä, mä hakkaan tästä. Jos se joku muuttuu joksikin, niin kyllä mä käytän vähän hääkseen. Mä kirjoitan itselleni Ender. Ei! Vitsin tyhmä! Vammainen ihminen. Oota. Venytellään äkkiä. Miten se kirjoitettiin? Mikä? Kautta item. Ja sen jälkeen... Eugive Ai, Preperi 65. Mikä on laavapuketti? ei kun älä kirjoita sinun omaa nimeä. Miksen? Kirjoita silleen, että niinku... Kautta, kaive, väli, sen jälkeen lava, väli, 1. Ei se toimi sillä lailla. Toimii. Ei oo semmoista itemiä kuin laava, tossa toi sano niin. Mikä sen kommandin numero on? Kive, Miten me tehdään tälle? Mun pitää katsoa sen kommandi, oota. Moro. kive. Syö monsu, mä menen tappaan Elikkä sen. se nyt jatkuu. No vitsin muro. Muro on ilkeä. Ääni lagaa sulla. Jep. Noniin. Noniin, tee jalkajuttu mulle, niin mä rupean hakkaan kopleen. Sain siitä Joo, mä 2 teen. 2 arvovia. Jepä!
Noin. Antakaa mulle kopleja. Valmis. No mä ruvetaan just hakkaa. Tehkää mulle muuten koplehakku tai joku hakku mulle, mä rupean hakkaamaan kunnolla koplea. Onks nää jalka nää jutut nyt? Teköhän mun koplehakkua. Sulla on ollut kädessäs koplehakku. Niin, mut siis tää menee rikki kohta. Niin, ja Se on nopeampi, jos te teette yhtä aikaa, tehkää nyt. Joo, mutta tää hakkaa ihan älyttömän hitaasti, koska tässä on nää jalkapaikka, mutta tää on niin tähän reunalle shifti pohjassa. Joo. Noin. Me osataan. Kato. Kiiltomat. Lol. Oh! Rupea... Oh! Älä, no yritän nyt. Mä Tee jotain fiksua siellä. Joo, mä otan nää virtit. Ei noin niin on. Sit kun annatte mulle stackin koplaria Stackin koplari. suunnilleen. Joo, hei, tuuhan itekin. Joo, jos mulla ois hakku. No, Ja jos ois, tee kolmas. itsellesi hakku, mä annan sulle jos ois 3. paikka. Siinä on 4 tikkua ja siinä Hei, on... tästä saa tehtyä 4. Jos annatte Tee. koplariin, niin mä voin tehdä 3 ainakin. Nyt aluksi. Okei, ei nyt tehdä 3, tää on ihan Ei riittävästi. kun noin, niin en mä voi vielä tehdä. Mun pitää ensin saada... Hei, Tai meidän siinä pitää, on kai nyt 2 tikkua ja siinä on... meidän pitää päästä ensin... En mä voikaan hakata. Ei oo nyt paikkoja tarpeeksi. No sä voit tulla mun tilalle vaikka. Niin, mutta siis sit kun me päästään tuon Netheriin, siellä on toinen jääblokki, niin sit me saadaan loputon vesi, niin sit tehdään. Joo. No varo nyt creeperiin. Mä tuun siihen. Tuut itse hakkaamaan kohta. Kato niin. Niin mä oon tulossakin. No et tuu vielä sitten kun mä sanon niin tuut. Kun mulla menee rikki tää hakku. paikalle, eikö se sanonut jotain semmoista? Jaha. No nyt meni rikki. Mitä mä nyt teen? Sä No voit näin istua se ja on. kahtoa. Niin kuin äsken tää joku teki. Kyllä. Mä hypin teidän yli. Älä Toni. Ok, ennen. Et enää sua, mutta sä et mene sinne. Hei, sä oot mulla estänä. Koska mulla on shift päällä. Ota se pois. No mä tänne sut sitten sinne. Älä nyt. Ai saakeli. No älä tuu siihen. Mä teen lautoja näistä tukeista. Älä tee vielä, jos me tarvitaan soihtua. Meidän pitää tehdä puu. Mä istutan pari puuta. Mä menen laajentamaan ja teen sinne, Kohta pistän muuten sinne. pitäisi 1 puu kasvaa. Mä menen nyt teen semmoinen puualueen. Ja mä pistän siihen istumaan. Pistän vaikka tohon. Noin. Paljon sulla on kople creeperi? Mulla on 32. Okei, mulla on 49. Mulla on loppukoplet, mä pistin. Mulla on Niin sit se 52. meni sinne alas. Ei ylää. Me kuitenkin matalennetaan tätä sitten. Kattokaa. Mä teen tämmöten jutun tähän, niin tähän kasvaa hienosti puu ja sitten me hakataan se tosta silleen hienosti ja sitten... Joo, mutta hei, siinä on se spavnikohta. Siinä on se spavnikohta. Tää, Mun buketti, tässä. Lartsa. No, Mä mun buketti. miksi mun pitää ottaa Mä se? menen tänne alas. No, mä pistän sen chestiin. Terveydeksi. Kipeydeksi. Noin, mulla on 65. Ei, Creeperi. 65. Näitä. Pitäis meillä läksyä? Ei. Meilläpäs tuli. La. Hei, Meilläpä älä se riko niitä, tuli riko tänne läksyyn. tällä lapiolla. Joo, iglu. Iglu. Siis mä ajattelin kyllä snow golemia. Jaa. Koska snow golemi pitää tehdä. Niin, mutta kannattaa... Lumi on paras materiaali tässä, sitä tulee koko ajan. Lisää. Nyt sitä alkaa tulee. Sen jälkeen on vesi.
koska veden saa loputtomasti. Hei, mä keksin! Nää kummatkin puut kasvaa. Hei, creeperi! Rikotaan tosta alta noin. Kyllä mä nyt tiedän. Sitten tähän tulee myös hakkausalue. Kaikki 3 voi hakata. Se on vähän Se on niinku- vaikeeta sillainen. Se voi mennä pilalle kokonaan. Sillä. Eihän voi. Tai Mä hakkaan nää puut tästä. Olkaa Et valmiina hakkaa. ottaa kiinni. Ei Joo, kun mä tajusin. mä Nyt otan. tiedän. Ei kun mä tuun hakkaan. Anna mulle kopea, mä menen ylös. Anna No, kopea, kun mä mä- menen ylös. Mä oon hakkamassa jo tätä. Riittää. Ei kun mä haluan hakata. Me saa hakkaan sitä No sä saat hakata ton vikan puun tosta puusta. Mä oon hakannut jo 1 puun ja... Mistä tehdään rappuset ylös? Tehdään tästä. No, Otetaan nää pois jo. mä teen te- tästä. Miten se miten... Okei. Tänne pitää jättää yksi tirttiblokki. Ja Tai siis tommonen grass-blokki. pistetään tähän näin. Ja No niin. näin. Ja näin. Ja näin. Näin. Huli vitsi, mä en tippaan. Huli vitsi. Hei, mulla on yksi saplingi. Mä hakkato. Ääntä ei kuulu. Sä et ottanut näitä saplingejä, Niin. Miro. Hei, kun mä näytän mitkä tehdään reijät. Tohon tehdään reikä. Ja tänne laavaan tohon. Laavan alle ja ton alle. Omena. Ei, mä tipuin alas. Mulla on 3 saplingia. Ui vittu. Voi sua. Meillä- Onks meillä yhtä? Tirtti on sit arvokasta materiaalia tässä. Ei tuhlata. Mutta mulla ei oo enää kopleja. Mulla oli oikeesti... Mulla oli 3 saplingia. Ei Ja mä kuulu tipuin ääni. alas. Voi. Katsopas eteesi. Kuinka lähellä se mikki Toi on? ei ollut mitään. Ei! Mulla on 2 cobblestoneja. Heittäkää tonne alas kohta tai Mulla on tuokaa. 5 saplingia ja Arku sanoo. Hei Anna, mä voin ruveta hakkaan koplea, mut mulla ei oo hakkua. Eikä oo mitään koplea. Mä heitän sulle haku. No heitäpä. Siitä niin heittää mulle hienosti hakku. Siihen heitit. Ja Minä tota, sait sen hehehehe. mä tapaan sut kohta. Anna sitä. Se on Tää on niinku tämmönen... Tyry. Oi. Come on. Mennään nyt jossain vaiheessa pelaamaan sitä oikeetakin. Oikeeta. Tulkaa hakkaan koplea, se on tärkeetä. Joo. Mä en voi tulla vielä. Pitäisi. Antakaa... On paljon sulla on kopleja, Mirapuro. Tää ilmestyy nopeasti tää kople. Muro. Anna mulle ne. Ainakin puolet. Kiitos. Sun ääntä ei kuulu. Ei. Ihan semmoista... Semmoista pientä. Semmoista. Just tommosta. Hartsa. Niin. Kuuluu niin hiljaa. Nyt ei kuulu yhtään. Tuolla on jotain teknisiä häiriöitä tuolla. Ei sillä ei kuulu ääni oikein, mutta vois alkaa lopettele ja joo. No, missä sä oot? Sä oot siinä niin. Annetaan moikka. No moro, tää oli Lartsa. Possu, joka syö sut. Nää. Noniin, hienosti. Ja tossa oli toi.